Kerro Mikko Vittu lisää. toi jätkä kuisti, tuo on vähän sekaisin vittu. Kato tota jätkää vittu. Kelakko olis tommonen vei. Mikä helvetti Top Secret-kansio? No vähän niinku pottikansio. Pottikansi, perus. Perushaistelu, hyi vittu. Amir näyttää vähän muffauskansiota. Hyi vittu tää hiiri, mä mietin, mulla on kertaa tuohon koskettu. Vittu, hyi vittu. Oho. Nyt se riisuu. Niin, en tiedä. Nyt se riisuu. Tuo yki ämmä vittu, hyi, lisää prototypornia. Lisää vittu. We want more. Vittu ne hakee. Älä hiitä vittu, turppakiila. Morot. Hei, miksi tässä, Ja eikö sulla mitään Mom, perseen I would heiluttaa like tässä? to fuck. No on niin vittu. Toi on ihan kuraa. Sano ku hyvä tää, mitä sä oot niin. Ei hän tullut vittu sinne. Kyllä sä tiedät nettoon. mitä sä oot. Vittu, pistä se kamera kiinni, vittu. Hei. Hei, Täällä on CS-tähti. hei, mikä on hyvä? Sepä se oli. Tää on just se. Niitä tipi kattoo, sepä se oli. Näytä sepä se oli. En tiedä. Pistää tuohon isoon screeniin. Oi. Tää on aika hyvä. Aika hyvä toi musta ruutu. Tipi Kaikki paljon. ehkä vähän kelaa. Sepä se. Pääsee. Pääsee. Onko tässä ääni? Ei morot. No hyi. Nyt se juottaa sitä. Milkshake. Vittu mitä musiikkia.